kauppakassia niin kuin pitäisi löytyä kaupasta. Mikä täällä rämisee? Mitä, mitä tuo, kuka he sä oot? Olin kaupassa. Tervehdys rakkaat lapsukaiset. Tänään me jatketaan lehmän lypsämistä ja me katsotaan kaikista vanhempia videoita, mitä mulla on tallessa tietokoneella. Yksi Jusu on jo ihan järkyttävän rasittava, joten kuinka monen pahin painajainen olisi, jos Jusuja olisikin kaksi? Tervepä terve! Huomatkaa Minecraft-miekka, Minecraft-juliste ja jostain vitun syystä saunan lämpömittari seinällä. Kun mun ikäluokan juttu oli Minecraft, niin onko nykyisille lapsilla Fortnite-tavaraa seinällä? On todennut, että tää kopiointityökalu on aivan täysin mahtava. Tervetuloa Jussikalle siihen niin viereen. Mä en osannut edes pitää kameraa suorassa, siis kattokaa miten toi kuva splittaa keskeltä. Mä Sale osaisin tänä päivänä tehdä tän paremmin. Ei Olavi, ei. Nyt pois. Ihan hetkeksi. Mikä on sinun lempikebappisi? No tervehdys. Se on todella hyvä. Kebab ranskalaisilla. Yhdessä Fortnite-tanssi. Tehdään vaan. No siis, ainakaan siinä keskellä ei ollut semmoista rumaa viivaa. On se kyllä kivaa, kun on tämmöstä komeeta seuraa. Tässä alkuperäisteoksessa mä olin tehnyt semmosen fiksun päätöksen, että toi toinen Jusu ei osallistu keskusteluun ollenkaan. Jos mä en nyt liiku tuota kameraa, niin tää jätkä joku pysyy tossa. Ja jos mä tunkisin tästä nyt niinku käteni tonne, niin siinä kävisi vähän silleen ikävästi, elikkä näin. Oho, tai niin kuin Onni sanoisi, suoraan maagista. Tässä seuraavassa videossa mä ilman mitään Photoshop-taitoja koitin tehdä hyvin hauskoja kuvia. Ideahan tähän videoon oli suoraan kopioitu PewDiePielta, mutta enpä mä näitä videoideoita vieläkään itse keksi. Cheek, your face is going to burn off. Vitsien ja kommentarun taso oli ainakin huomattavasti parempaa. Cheek, watch out. Hyvä, että mä kerroin, että tää video on nopeutettu. I'm proud of my fucking self. Eli tässä on Cheek, jonka naama on vähän käännetty ja sen päälle on laitettu kieli. Sekä alanurkassa perse, mistä tulee liekkejä. Mä antaisin arvosanaksi 5/5 tästä mestariteoksesta. Ja ihan näin by the way, tähän aikaan mun intro näytti suurin piirtein tältä. Mun hienosta dupista huolimatta, tää intro on vieläkin suuri mestariteos. Nyt me hypätään suoraan videoon, jossa mä esittelen mun uuden ruohonleikkuupalvelun. Oletko sinä yksinäinen? Oletko etsinyt mahtavaa ruohonleikkuupalvelua, sillä et itse pysty mihinkään? No, sinulla on tuuria! Saanko esitellä? CSGOn paras ruohonleikkuupalvelu! Ja tässäkin täytyy huomauttaa, että takana näkyy Minecraft-ukon pää. Mä leikkaan ruohoa! Ja satutko sinä olemaan vielä liian retardi käyttämään ruohonleikkuria? Ei näin! Tarkkasilmäisimmät saattoivat huomata, että tässä mä en suinkaan leikannut ruohoa, vaan mä katkaisin ramtikun. Tämä oli itse asiassa joltain mun koulukaverilta saatu ylimääräinen DDR2 ramtikku, jonka mä vaan päätin halkasta tätä videota varten. Mä en sitten tiedä, onko missään Jusu-videossa ollut yhtä suurta budjettia tän videon jälkeen. Paitsi ehkä siinä lohjalle menovideossa, johon mä käytin 70€ ja sit mun mainokset lähti. Opettele käyttämään Jusun ruohonleikkuria! Mä trimmaan puskio! Minkäslaisia puskia? Semmosia, mitä sulla ei oo. Vitsien tasokin on täsmälleen sama, eikä ääni ainakaan kommenttien perusteella on muuttunut yhtään. Ainoa asia, mikä tähän mennessä on muuttunut, on se, että mä oon ottanut Minecraft-julisteet pois seinältä. Postituskulut eivät kuulu hintaan, oikea hinta 200 000 € ja postituskulut 50 plus 100 euron draamavara kaikille virtasille. Näittekö mitä mä just tein? Mä sanoin, että kaikki virtaset joutuu maksamaan 100 € extraa, koska se on Suomen yleisin sukunimi ja sen takia se on hauska vitsi. Shoutout kaikille tätä videota katsoville virtasille. Teidän ja kaikkien muiden pitää tilata just nyt mun kanava, tai huomenna aamulla te heräätte kiveskiertymään. Ja jos sulla ei jostain syystä oo kiveksiä, mikä on aika epätodennäköistä, koska mun videoita katsoo vaan miehet, niin huomenna aamulla sulle on kasvanut kivekset, jotka on kiertynyt ympäri. Nyt me kuitenkin hypätään seuraavaan videoon, joka on kristitystä pelistä nimeltä Zoo Race. Pikku Jusuhan oli nähnyt Jontronin tekemän videon kyseisestä pelistä, ja ajattelin, että kyllä mäkin voin tehdä noin hauskan video. Tää ei kun johdu sun koneesta. Mitä to? Seikki? Älä sano, että tää tyypit räjäytetään jonnekin. Tähän aikaan mun kanavan nimi oli vielä Jusu Joni, ja videoita mun kanssa teki mun paras kaveri nimeltä Joni. Mulla ei oo oikein mitään hajua, mitä Jonille kuuluu nykyään, koska se on vaan kadonnut johonkin bittiavaruuteen. Mutta toivotaan, että Jonilla pärisee vieläkin yhtä hyvin kuin ennen. Kuka pelaa tällaista?
Ja tässä taisikin olla koko videon ainut hyvä vitsi. Täytyy sanoa, että Helari Jusun nauru on hyvin hauskaa kuunneltavaa. Mitä Jussi? Joni! Mitä? Se ei pätä vaan puhuta! Mitä vittua? Ui! Ei! Ei ollut tarkoitus kiusata sua. Mä katsoin just ton koko 30 minuutin videon ja se oli vaan täynnä tommosta turhaa helarikiljumista. Et ei kai siinä sitten. Moh!